Hyvä yötä, pitää ruveta päikkäreille. Mahakin murahti, kuulitteko kuinka se murahti? Se on ollut vähän pipi jostain syystä, en tiedä mikä sillä on. Se on vähän kippeä. No niin, lempi. No lauantai, mitäs toustella? Onkohan kukat muistettu kastella? Siis kahtokaa mitkä värit tuolla pihalla on. Tääkin on vähän niinku taulu. Vau. Wow. Disko, disko, disko. Ja sitten otetaan toi tosta. No niin, tehän niinku kaikki muutkin ulkomaalaiset tubettajat ja suomalaiset, niin tilaa kanava ja tykkää tästä videosta. Syksyn vlogisarja saa ehkä uuden käänteen. Näitähän on tullut aika vähän näitä videoita. Mutta minä olen tehnyt noita sorttivideoita, niin kuin olette huomannut, niin sitäkin innokkaammin tänne. Ja meikäläisen tillait on niitä sorttivideoiden ansiosta lähtenyt uuteen nousuun ja myös näyttökerrat. Niin niitä tulee tulevaisuudessakin lisää, mutta myös näitä pitempiä videoita pitäisi pyrkiä tekemään enemmän. Koska mä uskon, että mitä enemmän mä teen, niin sitä paremmin mä opin puhumaan. Tai siis kehityn tässä hommassa koko ajan enemmän, mitä enemmän mä teen tätä. Ja sitä enemmän mulle tulee ideoita ja kaikkea muuta. Niin se mahdollistaa vaikka esimerkiksi mun firmalle kasvamista. Eli niin kuin saa lisää yhteistyötä, koska joku saattaa huomata jonkun videon. Esimerkiksi sä huomaa jonkun tuo meikäläisen Poreammeen videon. Että ei hitto, Niko on tehnyt tuon Poreammeen videon Poreammeista 2 kertaa. Vähän niin kuin erilaisia juttuja ehtinyt. Että mulla olisi vaikka niin kuin siihen Pore-tabletteja, eli mitkä pitää se altaan puhtaana. Että jos sä pystyis mainostamaan niitä videoilla. Niin, no meikähän mainostaa. Tällä viikolla on tullut sitten monenlaisia erilaisia yhteistyötä. 2 eri hommaa on tehnyt. Ja itse asiassa tämä huone, mikä tässä takana on, niin tämä on ollut niissä videoissa se niinku keskiössä. Koska minun mielestä on kiva, olisi kiva, jos mulla tämä muu, itse asiassa tämä huone, mikä on niinku minun huone. Niin tämä on tosi iso. Niin tänne pystyisi tekemään kaikenlaisia juttuja. Tänne pystyisi tekemään oikeastaan niinku työpöytäjutun. Sitten tähän takaseinälle mä haluaisin maalata tämän aika tummasävyiseksi ja siihen ehkä jonkun tosi ison taulu, missä olisi vähän niin kuin äänieristystä, että se ottaisi sen kaiunat ja kaikki semmoiset pois. Sitten mulla on noita valoja erilaisia, niin niille ehkä jotain semmoisia pottipaikkoja. Ja sitten niin kuin, niin, erilaisia valaistusjuttuja ja semmoisia elementtejä, mitä työkin kiinnittää sitten huomiota. Mutta silleen kumminkin mahdollisimman neutraalina, että mä pystyn täällä huoneessa myös toteuttamaan näitä yhteistyövideoita, mitä mä tällä viikollakin on toteuttanut. Mutta niistä yhteistyöistä on pakko mainita, että niitä on aivan helekkarin kiva aina lähteä toteuttamaan. Niin sitten varsinkin, jos itsellä heti tulee semmoinen, että pam, mulla on tähän valmis idea ja mä tiedän, että tämä juttu lähtee ihan helekkarin. Esimerkiksi niin kuin se lätkäkiekkokoulu. Sen video on tein Ikerissi. Ai saakeli, se idea, mikä tuli saman tien mulla siihen päähän, niin se oli hyvä. Ja mä tiesin, että se tulee olemaan menestys. Ja se on lähtenyt TikTokissa hyvin, IG:ssä ja YouTubessa. Sitten tuo häämessu juttu, mikä on itse tänään lauantaina käynnissä. Tämä video vasta tulee sunnuntaina. Niin ei tarvi ehkä enää mainostaa hirveänä sitä, mutta jos sitten ensi vuonna se tapahtumaan, niin menkää ihmeessä katsomaan. Meikäläisen puolisokki on siellä tänään menossa mukana, niin sanotusti. Niin, sekin yhteistyö, niin sitten mulla itsellä oli sille, että mitähän siihen voisi tehdä. Ja mulla oli muutama idea heittää ja sitten Emilia täydenti sitä ideaa. Ja sitä tuli vaan helkkari hyvä. Se heitteli tuota itse asiassa tässä, mistä meikäläisellä on tämä, noitte tänään, niin tämä kamera kiinni. Niin, Emilia oli tuon kameratelinen takana ja se heitteli sieltä niitä juttuja. Mut senkin löydätte meikäläisen IG:stä, Niko Elias 5. Nyt tässä tulisi ihan tämmönen tarinan tuokio, että me ei ole pitkään aika tämmöistä tehtykään, että meikäläinen vaan juttelee ja kertoo, miten niin kuin meikäläiselle viikko mennyt. Sitten joku varmaan ihmettelee, että onko se jotain paijallensa heitellyt juttuja. Niin en oo, mulle tuli uusi tatuointi tällä viikolla. Mä voisin itse näyttää teille seuraavaksi sen. Joo. Nyt teillä ei käy säikähtäkö, meikäläinen on ilman paita. Niin kuin huomaatte, nuo kaikki punaiset kohdat oikeastaan, mitkä tällä hetkellä on vielä punaisena, niin sinne tuli tuota lisää väriä. Tuossa oli semmoinen typerän näköinen niin kuin tyhjä aukko. Se näytti niin kuin muuten käsi on näin. Niin siinä oli semmoinen kolo. Nyt kun se on täytetty, niin katoppa. Koko händy on melkein täys. Tai on täys. Niin sitten tästä kotkasta, kun lähtee vähän semmoinen tuuliteema, niin se jatkuu myös tästä nyt tänne, niin kuin huomaatte. Voitsinkiva. Ja tänne tuli vähän lisää väriä. Sitten tuon sydämen ympärille, niin tuli tavallaan semmoista niinku semmoista oikein kunnon säteet. Mä esittelen paremmin sitten, kun tämä on täysin niinku parantunut. Nyt tästä vammasta vaan muutama päivä, niin tää on vielä tämmönen vähän niinku aran näköinen niin sanotusti, vaikka se ei kyllä oo itse asiassa näy yhtään kippä. Sitten tuli vähän tänne, tuli pikkusen lisää väriä ja tuonne tuli vähän lisää tommosia. Niin, mä esittelen sitten paremmin, kun ne on parantunut kunnolla ja tänne tuli.
Nyt alkaa niin sanotusti yläkroppa olla aika täytäläinen, että sitten tuo seuraavaksi mennään tuonne toisenkään projektiin sitten. Mutta joo, mä esittelen paremmin, kun tää on parantunut. Joo, jos jotkin miettii, että millä niin kuin meikäläinen parantaa näitä tatuointeja, niin välillä on semmoisella ihan tatuointirasvalla parantunut, mutta sitten niin kuin osa tatuoinnista on parantunut ihan perinteisellä pepantteenillä. Näitä on kahta erilaiselta. Tää on semmoinen niin kuin vähän juoksevampi ja sitten on semmoinen rasvottuneempi. Niin mä laitan sen rasvottuneemman laita aina niin kuin aamusta, sitten päivällä laitan jossain välissä sitä, mikä ei ole niin tavallaan niin kuin semmoista kökköä, vaan tää on tämmöistä liukasta, vähän niin kuin normaali rasvalasta. Niin laitan tätä ja sitten laitan taas yöksi sitä rasvottuneempaa. Silleen meikäläinen hoitaa. Ei kun nyt kumminkin kannata aina liikaa rasvata, se yleensä sitten voi pitkittää jopa sitä paranemisaikaa, mutta ei saa päästä kuivaksi. Se pitää muistaa, jos joskus menet tatuointia ottamaan. Mutta joo, tästähän tuli oikeasti ihan kiva video, vaikka niinku... Niin, mulla oli tähän agenda, että lähden kertomaan näistä meikäläisen yhteistyöjutuista ja sitten tästä tatuointiprojektista, oikeastaan niinku mitä tällä viikolla on meikäläisen elämässä tapahtunut, mullistavia asioita. No töissähän nyt tapahtuu ne joka päivä, se nyt on normi juttu, mutta ei niistä... Niistä ei kato täällä sosiaalisessa mediassa, niin niistä ei voi lähteä juttelemaan. Sillä tehdään isoja juttuja. Niin, niin se vaan HK:n toimitusjohtajakin sai kenkään. Saan nähdä, minkälaisia kuvioita tässä on luvassa. Laitat just itse asiassa laitoin hakemuksen siihen toimitusjohtajan virkaan. Sitten on päivän siinä ja saan miljoonan irti semmoisen rahat. No ei mitään. Vitsinä. Ja jatketaan niin kuin syksyn blogisarjaa eteenpäin ja hyvää syksyä kaikille katsojille ja pitääkää hauskaa elämässä ja nauttikaa näistä päivistä. Elämä on ihmisen parasta aikaa. Vaikka välillä ei siitä tuntuskaan. Niin.